Tarkastelussa ihminen, 14. jakso. Edelliset jaksot on kurkkailtavissa YouTuben puolella meikäläisen nimellä, eli Teemu Syrjälä. Facebookista löytyy Tarkastelussa ihminen. Siellä on kaikki edelliset jaksot, voi käydä kurkkailemaan, että mitäs ihmistä me täällä touhuillaan kannattaa. Kyseessä on siis tämmöinen radiohaastattelutyylinen setti, jossa otetaan hyviä tyyppejä, saadaan hyviä keskusteluja aikaiseksi ja hyviä semmoisia sisäisiä oivallisia ihmisiltä, mitä ovat polun varrella itselleen keränneet. Mutta mennään saman tien tämän päivän vieraaseen, joka mulla vähän jännittääkin. Tässä on aina hyvä kutina, ainakin jännittää, niin silloin tapahtuu jotain maagista. Mulla on Henriika Maikku. Moikka Henriika. Moi! Ihana olla täällä. Mahtavaa, sama fiilis. Ennen kuin oikeastaan lähdetään mistään liikenteeseen, niin pakko sanoa, että mehän ollaan molemmat tuolta pohjoisesta, eli Kuusamo on nyt hyvin edutettuna, että molemmat tulee Kuusamo suunnilta, niin nyt pistetään Kuusamo maailman kartan. Niin tää. Joo, kyllä. Lähdetään ihan siitä liikenteeseen, että mullekin on vähän epäselvää, tai ei oikeastaan epäselvää, mutta tosi hyvä kutina susta ja sun toiminnasta. Kerro vähän ihmisille, että kuka sä oot ja mistä sä tuut ja minkälaisilla toimilla ja työskentelyillä sä tässä hetkessä meet? No siis mä oon Henriika ja asun tällä hetkellä Lopella. Eli meillä on täällä tämmönen pikkuinen tölli ja pellot ympärillä ja ihana maapaikka. Ja sitten se, täällä on ikään kuin sitten syntynyt mun miehen kanssa meidän Soul Team, missä me sitten tehdään hevosten kanssa töitä. Ei omien hevosten vielä, mutta ystävien hevosten. Ja me ollaan yhdistetty niin kuin elämäntaitoa ja hevostaitoa. Ja alettu katsoa, että mitä hienoa siitä pystyy luomaan, koska tuntuu, että ne on ihan samaa. Ne on ihan lähellä toisiaan. Ja sitten se maagisuus ja se jotenkin se läsnäolo ja se avaruus, minkä ne eläimet tuo ja minkä luonto tuo ja minkä taivas tuo ja mikä tulee siitä, kun me ollaan muualla kuin, niin kuin neljän seinän sisällä boksissa. Niin se on se semmoinen mun tämän hetken semmoinen, mistä mä voisin puhua ihan loputtomia, joka on aivan niin kuin uskomattoman spesiaalia. Ja sitten siihen liittyy vielä sellainen tällä hetkellä jännittäväkin elämäntilanne, että sit mä oon tekemässä siitä väitöskirjaa tuonne Aalto-yliopistoon niin kun, hevosten kanssa tehtävien yritysvalmennusten vaikuttavuudesta. Ja mua kiinnostaa ihan mielettömästi se, että mitä muutoksia ihmisissä tapahtuu silloin, kun me aletaan kohtaa toisemme sydämestä käsiin. Silloin, kun me aletaan johtaa itsemme ja johtaa muita ja johtaa tätä koko elämää tietoisesti. Ja sellaisesta niin kuin sydämen rakkaudesta tai myötätunnosta tai läsnäolosta käsi. Ja kun hevoset on niin herkkiä, että sitten ne vastaa kaikkeen niin kuin täysin totuudellisesti. Että sulla on kauhean vaikea niin kuin piilottaa tai esittää mitään, kun sieltä tulee se vasta-aine, joka on totta ja joka on täysin rehellinen. Ja se tekee siitä tosi ainutlaatuista. Ja se on se semmoinen, minkä eessä mä oon kyllä niin, kuin niin nöyränä, että saa tehdä näin huikeita juttuja. Aika moista. Vetää kyllä todella nöyräksi tässä. Tosi hauskaa tässä on myös se, että ei pelkästään, että me ollaan molemmat Kuusamosta, mutta me molemmat asutaan maalla. Meikäläisenä tuosta melkein ikkunasta näen suoraan kaksi hevosta tuolla. Vähän jopa pelottavaa, mitä kaikkea yhtäläisyyksiä onkaan. Mutta voisi kuvitella, että tuo suuntipolku ei ole ihan hetkessä kasaantunut tuommoiseksi, että Kuusamosta molemmat, jos tullaan, niin siellä ehkä se mentaliteetti ei välttämättä ole aina se, että sydän auki ja katsastellaan kaikkea tosi rakkaudellisesti. Miten sä päätynyt tuohon ja kerro vähän siltä polusta? No se polku oli niin kuin siis tämä mun ikään kuin etsintä lähti niin kuin aika kärsimyksestä käsi liikenteeseen, että mä sairastuin syömishäiriöön 13-vuotiaana. Ja ensin se oli sellaista anorektista meininkiä ja sitten se muuttui bulimiaksi. Ja mä olin ehkä siinä suossa sitten tarvoin niin kuin vajaa 10 vuotta. Ja sitten kun tuli se tilanne, että mä tajuan, että nyt mun keho kohta ei enää jaksa. Että mä kohta lähden täältä, että mä kohta kuolen, jos tässä ei tapahdu jotain muutosta.
niin sitten niin kuin mä sain sitten jollain lailla, se on ehkä armo on niin kuin se lähin sana, minkä mä pystyn siinä sen löytämään, mutta mä muistan, kun mä asuin silloin Helsingissä ja mä olin kävelemässä Punavuoressa, oli kevät yhtä katua pitkin ja tajusin, että nyt mä oon sellaisessa tilanteessa, että mun sydän kohta pettää. Ja siitä niin kuin oivalluksesta tuli sitten saman tien nousi toinen oivallus, että ei hito, että en mä halua vielä. Että en mä halua vielä lähteä. Että ei tämä voi olla näin. Että on niin paljon, mitä mä en ole niin kuin nähnyt ja kokenut. Ja että ei tämä voinut olla tässä. Ja sitten sen jälkeen se jollain lailla niin kuin alkoi kääntää aika rajustikin sitten sitä mun suuntaa. Sitten mä menin joogaan. Mä aloin käymään joka aamu joogassa. Ja mä aloin pystyä niin kuin hiljalleen tavallaan purkaa sitä syömishäiriön tai bulimiaan liittyvää juttua. Ja sitten jos mä niinku oion vähän tätä tarinaa, niin sitten joogasta tuli sit mulle semmoinen seuraava. Samanaikaisesti se pelasti mun elämän. Ja sitten toisaalta sitten se kaikki kontrolli ja se kaikki täydellisyyden tavoittelu ja se kaikki semmoinen, mun kahden syvällä ollut kokemus se, että en mä kelpaa tällaisena kuin mä oon. Ja en mä ole ikinä jotenkin tarpeeksi, niin sitten mä aloin kanavoimaan sen siihen joogaan. Ja sitten mä aloin niin kuin kauhean niin kuin kurinalaisesti ja jotenkin semmoisella niin kuin tekee sitä joogaa. Ja sitten mä valmistuin joogaopettajaksi. Ja periaatteessa kulissit oli kaikki kunnossa. Että keho näytti fit ja näin. Ja mä niin kuin tavallaan tiesin kaikki oikeat sanat, mitä mun piti puhua. Ja sitten sitten mä tein sitä jonkun aikaa, ja totta kai elämä oli paljon paljon parempaa kuin mitä se nyt oli siinä syömishäiriössä. Mutta sitten mulla oli koko ajan kuitenkin niin kuin huono olla itteni kanssa. Mulla ei oikeastaan koskaan semmoinen niin kuin levollinen, rauhallinen, semmoinen, että kaikki on hyvin. Ja tässä mä vaan saan olla ja levätä jotenkin itsessä ja elämässä ja kaikessa. No sitten mä olin pitämässä yhtä joogatuntia, siinä oli ihanasti kirkassilmäisiä ihmisiä edessä. Ja sitten mä jotenkin tajusin, että mä jauhan ihan paskaa. Mä vaan niinku puhun näitä sanoja, mitä mä niinku kuvittelen, että mä leikin tämmöistä henkistynyttä, valaistunutta joogaopettajaa tässä. Mutta mä vaan niinku, että tähän ihan pulssittia, mitä mä teen. Ja sitten se oli taas semmoinen stoppi, että mulla oli kauhean vaikea enää sen jälkeen jatkaa sitä. Ja no sitten sitten semmoisen matkamenetelmän. Niin kuin Brandon Bass on kehittänyt semmoisen journey-metodin. Ja sitten mä menin semmoinen jollain lailla käänteen tekevä, että mä aloin tunnistaa sen, että miten paljon mun keho kantaa niin kuin sellaista kipua, tunnetason kipua, joka koko ajan pitää mua jotenkin pienenä. Ja sitten se prosessi, siitä lähti sitten ihan valtava niin kuin emotionaalinen semmoinen paranemisen matka. Ja sittenhän se nyt, siitä pikkuhiljaa tulla semmoinen aika niin kuin riemullisempi elämänjakso. Että kun on pystynyt niin kuin päästään irti ja anteeksi ja kohtaamaan tunnetasolla niitä asioita, mitä kanto itsessään ja kanto sisällään, niin mulle tällä hetkellä nykyään mä ajattelin, kun mä olisin nyt sitten taas hengityksestä tosi innostunut ja kiinnostunut ja siitä, että miten hengityksen avulla, miten valtava voimakas niin kuin työkalu se on ja miten niin kuin meidän keho on koko ajan niin halukas auttamaan, ihan koko ajan. Eilen mulla oli ihana semmoinen sielusopparyhmä, joka alkoi. Ja saman tien meidän keho, kun me käännetään sisäänpäin, ja annetaan keholle lupa olla, miten se on. Annetaan hengityksen vapautua. Niin kehohan ihan samaa tien sillä on, jes, saanko auttaa? Autan, thank you. Ja sitten saman tien olo helpottuu. Ja se on niinku ehkä nyt se tavallaan lyhyesti sitten se matka. Mutta että ihan siis sotkustahan tämä on edelleen, että ei ihan siis tavallista elämää, että niinku niin kuin jotenkin toinen aspekti, mikä mulla on kauhean tärkeä,
on se, että semmoinen niin kuin inhimillisyyden ja rosoisuuden ja kaiken sen niin kuin semmoinen näkeminen rakkaudesta käsi. Että ei, se, ei mulle niin kuin rakkaus tai rakkaudesta käsi eläminen tarkoita, että se olisi jotenkin niin kuin vaenpunaisia jotakin perhosia vaan koko ajan vaan. Vaan kyllähän se on vähän sellaista räkästä ja jotenkin. Ja se on kauhean tärkeä aspekti, että me kohdattaisiin toisemme niin kuin siitä lähtökohdasta, semmoisesta jotenkin rososesta kohdasta käsiin. Kyllä, semmoista settiä tulee. Mutta tosi hauskaa tuossa on jotenkin se, että jos me katsotaan tämmöisiä henkisiä piirejä ja muuta, että monesti siellä unohdetaan tuo puoli, että yhdessä, että meillä on kokonaisuutta, siihen kuuluu tosiaan muutakin kuin sitä vaaleanpunaista. Että tosi tärkeä pointti on meidät tuoda, että tavallaan jos me halutaan ihmisiä olla kokonaisena, niin meidän täytyy ottaa ne kaikki puolet sieltä näkyviin ja esiin. Miten, jos mietitään, sanotaan, että sinullakin on varmasti paljon ihmisiä, kenen kanssa työskentelyä kohtaa, niin minkälaisia haasteita meillä tässä ajassa on? Ennen kaikkea se, että sen oma itsensä kanssa olemisessa, onko se se ajan, kiireen, stressin, kaiken kivistelmän, että etäännyttää meitä siitä itseestä vaikka. Mikä on sun kokemus sun ihmisten kanssa, keten ennenkaan saadaan se kohtaamaan, että mitkä siellä on haasteellisia asioita? No varmaan se, niin kuin se ikään kuin se oiretaso, niin se jollain lailla vaihtelee sitten aika paljon sen mukaan, että miten tämmöinen persoonne on. Että kuka menee johonkin niin kuin, jatkuvaan kiireeseen tai sellaiseen aikataulutukseen tai kontrolliin tai joku toinen masentuu. Tai aika usein on jotenkin se kokemus, että kaikki on niin kuin periaatteessa ihan hyvin, mutta että sitten mulla on kuitenkin koko ajan semmoinen olo, että jotakin puuttuu. Että periaatteessa kaikki on elämässä ikään kuin kunnossa. Mutta sitten joku sellainen, niin kuin ehkä tämä ajattelen niin, että lähtökohtaisesti me ihmiset kannetaan niin paljon sellaista kroonistunutta stressiä. Eli meidän keho on koko ajan niin kuin pikkusen kuormittunut. Ja se vie niin paljon energiaa meidän keholta ja mieleltä, ikään kuin pitää yllä sitä sellaista pakettia, että sitten se jollain lailla niin kuin harmauttaa tai kapeuttaa tosi paljon sitä elämää. Että oikein mikään ei sitten ihan niin kuin tunnu miltään ja elämä on enemmän niin kuin puurtamista kuin jotenkin sellaista niin kuin ilosta. Mä oon tehnyt 2 uuden vuoden lupausta, jotka on ollut niin kuin auttavia. Sellainen, että mä lupasin, että mä oon kiltti itselle. Että kaikissa pienissäkin valinnoissa mä niin kuin yritän kuunnella sitä, että niin, että mä oon kiltti. Ja se oli yllättävää, miten paljon muuttaa asioita. Ja sitten toinen lupaus, minkä mä tein viime vuonna, on se, että mä haluan olla mahdollisimman villi. Että mä teen niin villisti kaikki kuin mitä vaan voi. Ja minusta tuntuu, että se villiys on meiltä tavallaan hukassa. Ja sitten ehkä se villiys sitten näkyy niin, että kun vetää vähän päätä täyteen jollain aineella ja sitten lähtee baariin tai johonkin, niin se on ehkä sitten se, milloin me ilmennetään sitä. Mutta se, että me voitaisiin heittäytyä, innostua, antaa itsemme tavallaan kokonaan niille asioille, mitä me tehdään, niin se on vähän niin kuin hukassa. Että nyt kun mä saan niin paljon tehdä niin kuin yritysmaailman ihmisten kanssa töitä, niin minusta tuntuu, että tosi monella puuttuu elämässä leikki kokonaan. Että sitä leikkiä ei enää ole. Ja kun minä ajattelen niin, että me ajatellaan, että lapsen kuuluu leikkiä ja leikki kuuluu lapselle, mutta mä ajattelen, että leikki kuuluu niin kuin kaikille. Että me kaivataan sitä leikkisyyttä elämään. Ja sehän sitten, mitä se leikki kellekin on, niin sehän voi olla niin kuin mitä vaan. Mutta mun ihana mies aina välillä sanoi, että oi, tänään mä teen vaan Jonnin joutavaa. Ja se on vähän sitä samaa. Semmoista, niin kuin vaan niitä semmoisia joutavia leikkiasioita. Ja se on ehkä yksi semmoinen,
Että mä oon huomannut, että kun leikki alkaa lisääntyä, elämässä alkaa muuttua. Nyt mä en tiedä, vastasinko vaikka sun kysymykseen, mutta tätä tapahtui. Aivan täydellä. Musta tuntuu, että sä vastaat paljon kysymyksiin, joita ei edes ole tässä, mutta sä laajennat sitä koko ajan, mitä sen parempaa. Mutta tosi tärkeä pointti, jos mietitään sitä, että mitä se leikkikin meille itse asiassa tekee, niin sehän nostaa sitä elinvoimaisuutta, sä taas mahdollistaa sitä taas elämän suuremman näkemisen. Se on jännä, että jos mietitään niin kuin lapsiakin, että jos niillä ei ole energiaa, niin eihän ne leiki. Että se on tavallaan semmoista luonnollista pursuavaa energiaa, jota kuitenkin meillä varmasti on, jos me lähdetään vähän kaivaa sitä ja sitten taas sitä ei ole, niin se leikki itse voi tuoda sinne. Musta se on tosi kiehtova. Kyllä yhdyn ihan täysin, että jos me katsotaan näitä meidän yhteiskunnan asioita, niin itselläkin pikkusen tässä vuosien varrella ollut vähän sitten mennyt, että nyt pitää olla skarppina, että tosi järkeviä juttuja heitellä tässä, kun ihmisillekin vielä puhun, mutta aina välillä huomata itse, että no joo, ei tämä nyt ollutkaan ihan niin vakavaa tämä elämä. Niin, kyllä, just niin. Just niin. Ja sitten se, niin kuin se, tavallaan tässä tulee taas mulla mieltä, että tämäkin on jotenkin semmoinen teema, josta tavallaan, että sitten kun on masentunut tai aivan poikki tai tuntuu, että kaikki on vaan taistelua ja jatkuvasti joku ahistava paha olo, niin sitten kun sanotaan, että hei kuule, alas leikkii, niin sehän on sellainen, että no, oh really, ihanko totta, no sehän oli hyvä idea. että se, siinä on joku semmoinen, niin kuin, miten minusta elämässä mua kiehtoo, että miten monesti jotenkin paradoksaalisia, tai niissä on paradokseja, että jos ajattelee sitten vaikka niin kuin hengitystä tai ylipäätänsä kehotyöskentelyä tai teettistä työskentelyä, niin se, mikä oikein niin kuin hämmästyttää joka päivä työssä, on se, että kun ihminen sallii, antaa luvan sille, mitä sillä hetkellä on, olkoon se mitä tahansa, olkoon se kuinka suurta kipua tahansa, aggressiota, pelkoa, häpeää, mitä vaan, niin kun se saa luvan ja keho saa tavallaan vapautua siitä lukkiutuneesta energiasta, joka pitää ikään kuin sitä painetta koko ajan yllä, niin se leikkisyys ja ilo tulee sieltä luonnostaan. Meissä kaikissa koko ajan olemassa, mutta siinä on ikään kuin päällä sellaista mössöä, joka tavallaan estää sen luontaisen ilon pulppuamasta. Ja se on sitten taas se, mitä mä omassa työssä rakastan. Että mä tiedän ja pystyn ja näen ja osaan niin kun auttaa ihmisiä siinä kohti. Että ne uskaltaa mennä jonkun sellaisen kivun läpi ja sitten kokea sen vapautumisen, joka tapahtuu täysin luonnostaan. Kun meidän keho ja sielu ja mieli minun ymmärryksen mukaan hakee koko ajan takaisin siihen rauhantilaan ja rakkauden tilaan. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän tämä ikään kuin koko kokonaisuus on koko ajan valmis auttaa, kun me vaan annetaan sille lupaa. Mutta monesti se tilanne on niin, että vaikka, että no viha on vaikka hyvä esimerkki, että kun viha on niin tavallaan monella tavalla niin kuin vaikea tunne, että kun se voi olla niin istuttava itselle tai muille. Jos me ei niin kuin uskalla ja ilmaisee sitä vihaa, antaa sille lupaa, niin sitten joko käy niin kuin syömishäiriössä, että me aletaan kääntää sitä sisäänpäin tai masennuksessa, tai sitten me aletaan niin kuin purkaa sitä hallitsemattomasti muihin. Ja sitten taas, kun ihminen tukahuttaa vihaan, niin minun ymmärryksen mukaan silloin myös elämän voima tukehtuu. Niin kuin aggressio ja elämänvoima ja seksuaalienergia on hyvin lähellä toisiaan. Ja silloin, kun se viha saa luvan tulla ulos, on kolme sääntöä mulla. Ei saa satuttaa itseä, ei saa lyödä itseä, eikä saa lue toista ihmistä, eikä satuttaa, eikä saa hajottaa taloa. Mutta kaikkea muuta saa tehdä. Eli saa hillua ja hakata ja raivota ja päästää sitä ulos niin paljon kuin vaan ikinä haluaa. Ja sitten sen jälkeen on rauha. Tai sä et ilmennä sitä mitenkään ulospäin, mutta sä annat sille energialle luvan. Ja sen jälkeen ihan valtava vapaus sisällä. Ja se on se jotenkin se
upea, mitä mä ajattelin, että mikä on ehkä sitten se, mitä mä rakastan tehdä, on nimenomaan niin kuin auttaa sen vaikean kohan läpi. Koska silloin, kun meidän keho kantaa ja mieli on ihan tukossa, niin ikään kuin semmoinen niin kuin positiivinen ajattelu ei välttämättä auta kauheasti, koska se on vaan niin kuin työlästä ja ei se niin kuin vie kovika pitkä. Tosi hämmentävää, kun sä periaatteessa luettelit tuossa meikäläisen elämänvaiheita, niin upposi kyllä todella todella syvälle ja jotenkin pystyy samaistumaan siihen varsinkin, että miten se oman vihan ja oman aggressioon jakkaminen, niin se jättää sitten sen elinvoimaisuuden ja ennen kaikkea seksuaalienergiat ja kaikki sieltä tavallaan vähän sammuksia ja uivuksia. Mä oikein olen hoksannut semmoisen juttu, että silloin kun tavallaan ymmärtää sitä jollain pienellä tasolla, niin koskaan täysin ymmärrys, mutta se, että mitä vahvemmin sitten sitä energiaa, sitä aggressioa jotenkin otti tavallaan hyödykseen, just pisti sen vasta treeneihin ja tälleen, sen jälkeen pystyi olemaan sille, että mitä meni, tämmöistäkö se olla ihminen. Tämä on ihan mukava elämä. Joo, just niin. Ja mä luulen, että se on yksi syy, että minkä takia meidän maalaismiehet tykkää tehdä niin paljon puut, niin kuin halkoja. Koska se on tavallaan luontainen tapa, että sä voit purkaa sitä itsestäsi ulos. Mutta että sittenhän siinä on tosi tärkeää tavallaan niin kuin tunnistaa se ero, että tunteen salliminen ja tunne-energian niin kuin ilmentäminen ei ole sama kuin se, että sä niin kuin syydät niin kuin toisen päälle tai haukut jonkun toisen, vaan se on niin kuin oikeasti semmoista syvää vastuuottamista siitä, että mitäs paskaa täällä mun sisällä onkaan, että no annetaan se tulla taivaalle, jolloin sä niinku tavallaan teet tietoisesti sitä vapautyötä tai mikä ikään kuin se kanava ikinä onkaan. Mutta että siinä on niinku ero, että sitten kun mä täällä nalkutan miehelle, niin eihän se nyt mitään auta. Että sitten on ihan niinku paljon parempi niinku sanoi, että äitipä lähtee vähän meditoimaan ja häippäsä yläkertaa tyynyn kanssa pikkusen karjumaan. Aivan. Tuo on toisaalta semmoinen elementti, mikä mun mielestä on hyvä ottaa. Varsinkin tämän päivän 2014 päivän haasteisiin on just se, että sanoit sen tietoisesti, lähdetään sitä katsomaan ja tarkastelemaan ja sitten tekemään. Justiinsa, että se on just sitä reaktiivisuutta, että on. Oota, nyt te pätkä, sano uudelleen. Se ärsykkee sen. Se, että mitkä sulla on sitten tämmöisiä leikkielementtejä, miten sä itse leikit, miten sä tavallaan lähdet tietoisesti luomaan sitä, että hei, annetaan nyt se leikki sieltä tulla, niin joko itsellesi tai asiakkaille. Miten sä lähdet luomaan sitä leikkiä itsessään siellä? No, mulle itselle on tanssi tosi tärkeetä. Hmm. Että tanssi on mulle se kanava, minkä avulla niin kuin puran ihan sitä päivittäistä tavallaan kuormaa ja annan niin kuin kehon liikkua just niin kuin se haluaa liikkua. Mm. Se on semmoinen ehkä niin kuin rakkain mulle. Et sit mä aina vaan vähän sitä musaa soimaan, kun mikä on fiilis. Ja sitten mä annan sen viiä. Ja sitten tietysti monesti sitten lasten kanssa tanssitaan yhdessä tai meidän teinipoika ei tanssi, mutta nuoremman tytön kanssa tanssitaan. Niin se on yksi semmoinen niin kuin tosi tosi rakas elementti mulle. No sitten se voi tarkoittaa myös vaikka, mä kyllä suosittelen kaikille ihmisille noita Oshon meditaatioita, eli dynaaminen meditaatio ja kundalini meditaatio, jossa on niin kuin siihen meditaatiorakenteeseen jo sisällytetty se purkaminen. No sitten sen jälkeen, mitä se leikki tarkoittaa, niin tavallaan se voi tarkoittaa mitä vaan. Se voi tarkoittaa mitä vaan sillä hetkellä, mikä putoaa, joka on niin kuin ilosta ja kevyttä ja näin. Joskus se voi tarkoittaa, että lähtee tuonne mettää hillumaan. Joskus se voi tarkoittaa, että lähtee juhlimaan illalla ulos. Joskus se voi tarkoittaa, että semmoinen rakas leikki, mikä on mulle niin kuin parisuhteessa tosi tärkeä, on se, että me miehen kanssa tehdään, niin kuin hoidetaan toisiamme. Eli me tietoisesti otetaan se aika, että me annetaan tavallaan toisille sitä semmoista niin kuin fyysistä läheisyyttä, joka ei välttämättä tarvitse olla seksuaalista. Voisi olla sitäkin, mutta ikään kuin sellaista tietoista niin kuin toisen kannattelemista tai
niin kuin sen keho, siihen kehokosketukseen palaamista. Mutta tietysti nuo elukat on mulle niin tärkeitä, että ne on semmoinen niin kuin, tavallaan semmoinen jatkuva leikin lähde, että mitä niiden kanssa voi tehdä. Mutta se ehkä se, nyt mä huomaan, kun mä itse asiassa puhun, niin mä jotenkin nyt tuntuu, että mä oivallan sen, että se mitä tehdään ei ole niinkään tärkeää, kuin tavallaan se, että mikä se sun sisäinen maailma, mistä se tekeminen lähtee. Niin se on jotenkin se olennaisempi juttu. Että lähteekö se siitä niin kuin semmoisesta, että no, tässä voi tapahtua mitä vaan, lähdetään tekemään. Että ikään kuin samalla lailla kuin lapset leikkii, että nehän vaan niin kuin lähtee luomaan sitä leikkiä vapaasti. Ja sitten tapahtuu, mitä tapahtuu. Kyllä. Ja tuo oli oikeastaan eka asia, mitä mä kuulinkin sieltä omilla laseillani, niin oli se, että sä et luonut siihen mitään rakennetta, että sä loit sen heti siihen, että se voi olla mitä vaan. Ja tavallaan sekin olisi ollut tosi hauskaa, että sä olisit luonut siihen boksin, siihen leikkiin, että näin se pitää tehdä. Että tavallaan ehkä just vähentää oivalluksia siihen, että sehän voi tulla missä tahansa. Just niin kuin suokin tässä katselee ja inspiroituu, niin sulla on koko ajan tuo leikkivä. Mahtava persoona tuossa olemassa, että se ei niin kuin ole pelkästään jossain puolella, vaan se voi olla kaiken aikaa mukaan, mikä on mun mielestä se tiettävä, että mihin sitten se voi johtaa. Leikkiä koko elämä eteenpäin, totta kai vastuullista leikkiä, tietoistakin leikkiä, mutta tosi jännä ja kiehtova aika, että mihin ollaan menossa tämmöisillä mahdollisuuksilla. Säkin toi tuolla ostavaa ja semmoinen, mitä itsekin on jonkin verran tietenkin määrin yrittänyt sieltä ymmärtää ja yrittänyt ennen kaikkea tuoda siihen liikkeeseen. Sekin meillä muuten yhteistä just se tanssi, että mitä tapahtuu silloin, kun sä lähdet suomaan esimerkiksi tanssia sun omasta sisäistäkään, eikä niin päin, että katsotaan joku koreografia ja lähdetään luomaan sitä, vaan lähdetään, mikä on se mun sisäinen koreografia siellä. Ja sitten kun se vaihtuu joka päivä, että mikä se on tänään? Niin. Joo, kyllä. Ja sitten mulle tulee yksi aivan upea semmoinen asiakas, kella on aika isokin yritys niin kuin huollettavana ja niin paljon ihmisiä, niin kuin kenestä sitten pitää huolta siinä roolissa, niin hän sanoi muutama kuukausi sitten, että kun aluksi se leikki oli niin kuin ihan hukassa, hän oli sitä mieltä, että no toi nyt on aivan älytön ajatus, että että no, mietis niin vähän, että mitä sä puhut. Sitten kun se on alkanut siitä aukeamaan, niin muista sellaisen, mistä mulle tuli tosi hyvä mieli, kun hän sanoi sitä, että se leikki, että hän on niinku yhtäkkiä tajunnut, että hän on alkanut tuomaan sitä sinne työhön. Ikään kuin sellaisena ajatuksena, että no, tämäkin on tällainen, että ei kaiken tarvitse mennä koko ajan niinku näin. Mä olen, että no okei, ehkä toi tyyppi voi tehdä ton homman noin ja toi noin ja ei hänenkään vahata ja kontrolloida, mitä muut tekee, että kyllä ne nyt pärjäilee siellä. Ja sitten sit toisaalta se, että oikein kun kokoustilanne, niin hän oli siinä kokoustilanteessa jotenkin oivaltanut, että aijaa, mutta mitäs tässä muuttuu, jos mä katson tätäkin, että tämä on tällainen leikki, että me nyt tässä nämä puvut päällä leikitään niin kuin tällaista tilannetta. Niin se sanoi, että se muutti aivan kokonaan sen, miten hän niin kuin näki sen tilanteen. Ja se oli auttanut häntä vastaamaan niille muille ihmisille niin kuin myötätuntoisemmin ja rakentavammin ja jotenkin niin kuin vapaammin sen sijaan, että hän olisi mennyt niin kuin sillä vanhalla kaavalla. Että, joo. Ja tämä on niin kiehtovaa, että kun mulla on niin syvässä se usko ja kokemus, että se on ihan oikeasti totta, että meillä kaikilla on niin kuin ne omat vastaukset. Ja meillä kaikilla on löytyy se kaikki voima itsestä. Ja se on aina niin, että ihanan Teemun vastaukset on vähän eri kuin Henriikan. Että me voidaan niin kuin jotenkin sillä lailla katsoa jotenkin, mulle tulee niin kuin noste sanana mieleen, että no vau, että vitsi, ootpa sä hieno ja sä leikit noin. Vaikka se on ihan eri kuin miten itse leikkisi. Ja se, että miten se kapasiteetti on ihan koko ajan täällä meissä tai missä suunnassa se sitten onkin, mutta joka tapauksessa niin kuin meidän käytössä. Aivan, tuo on niin, pystyn kyllä samaistumaan kanssa just siihen, että
Että jos sitä miettii tavallaan, sanotaan muutamia vuosia vaikka taaksepäin, niin näki tosi paljon vastustajia ja vihollisia, vaikka ihan omallakin kentällä, että keho ja mielen ja yleisökin hyvinvoinnin ja tanssin kentällä, kaikki on vähän niin kuin vihollisia. Sitten kun pystyy tavallaan tajuamaan, että hetkinen, tämähän on peliä, me ollaan helkkäri samassa veneessä, näitä semmoinen joukkuepelaajia, jotka on tässä kaikki ympäri. Ja se muutti kyllä tosi voimakkaasti itselleen, että miten mahi yleisökin kanssakumppanit ja ihmiset, jotka on, ei pelkästään samalla alalla, mutta sitten ehkä laajemmassakin kontekstissa, että me ollaan kaikki samalla pallollakin tässä lähes aikaa. Niin. Toki tosi jännä pointti, kun sä sanoit sen, että tavallaan, että hei, me leikitään erillä tavalla. Mutta sitten kun sä hoksaat, niin kun mäkin hoksaan sutta, että hei, sähän leikit koko ajan. Mä tunnen ton energian, vaikka mä en muista välttämättä koko ajan leikkiä, mutta sä muistutat mua siitä. Että me ollaan aika toisaalta hyvä ja ennen kaikkea super tärkeää, että meillä on sunkin kaltaisia tyyppejä, koska sä muistutat sieltä, että hei, miksi me leikitään niin kuin mahdollisimman paljon, että ihan selkeästi se, että se on ainakin sulle hyvää. Joo, kyllä, just niin, niin. Ja toi kuulosti niin tärkeältä, toi tavallaan mitä sä puhuit siitä, että miten me katsotaan toisia. Että nyt kun minä olen itse vähän niin vapisevin jaloin sitä minun väitöskirjaa nyt alkanut niin tekemään, niin semmoinen tosi merkittävä sähköpostiviesti, kun mulla on tuo Esa Saarinen ja minun ohjaaja. Ja hän lähetti ihan vaan sähköpostiviestin muutamalle ihmiselle, ketkä on vähän niin kuin samassa tilanteessa sen työnsä kanssa tai samassa vaiheessa, eli alussa. Niin hän lähetti viestin, en ehkä muista tarkalleen, mutta se idea ja ajatus oli siinä se, että hei, että luodaan yhdessä piiri tai yhteisö, missä me kaikki autetaan toisiamme kukoistaa. Missä me kaikki kannustetaan ja annetaan ikään kuin kaikkemme myös niille toisille. Ja että pidetään huoli siitä, että me ei aleta kilpaile toisiamme vastaan. Vaan että me aina niin kuin rakennetaan yhdessä sellaista musketöörijoukkoa, joka tuo niin kuin valoa maailmaa. Ja mä olen niin kiitollinen ihminen, joka tulee, niin kuin, kun paljon on sitä puhetta, että akateeminen maailma, siellä on paljon kilpailua. Ja ylipäätänsä se meidän puhe on helposti niin suuntaan. Miten tärkeää se on niissä pienissä viesteissä ja niissä katseissa ja niissä kohtaamisissa, että me jotenkin muistetaan se, että hitsissä me ollaan ihan samassa. Mm. Me ollaan ihan samassa koko ajan. Että kun mä katson sinua, niin mä katson itteeni. Että ei ole mitään eroa. Ihan samaa jambalooroa täällä vedetään. Kyllä, suuri. Hienoa aikaa eletään, kun entistä enemmän ihmiset alkaa hoksaamaan sitä mahdollisuutta. Tosi kyllä kiehtovaa nähdä, mitä se 10 vuoden päästä, 15 vuoden päästä, tai meidän lapsilla vaikka, miten ne taas laajentaa. Kiehtovia aikoja. Mutta otetaan muutama sana. Ehdottomasti haluan kysyä näistä hevosista vielä, koska se ei ole mulle hirveän tuttu maailma, niin mitä siinä itse asiassa tapahtuu? Kerro vähän siitä maailmasta, koska se ei ole mulle yhtään tuttu. No se lähtökohta, se meidän niinku, ehkä tähän aluksi on siis hyvä sanoa se, että se Soul Team, mitä me nyt sen minun Esan kanssa ollaan luotu, niin Esa tuo siihen sen hevostaidon, ja mä oon tuonut sitten siihen sen ehkä ihmiskas tehtävä elämäntaitoa. No ei se kyllä sitten tietenkään mene kauheasti niin kuin se, minun mies on aika iso sydäminen ja viisas, niin ei se tietysti mene niin, mutta se on lähtenyt siitä ajatuksesta. Ja se peruslähtökohta siinä on se, että kun hevonen on niin herkkä, ja se on eläimenä, niin kuin pakoeläimenä semmoinen, että se on ihan koko ajan auki ihan kokonaisuudelle. Että niin kuin 360 astetta hereillä, mitä tapahtuu. Eli se koko ajan lukee samanaikaisesti sitä kokonaiskuvaa, mutta sitten se lukee niitä nyansseja siellä koko ajan. Käytännössä yksinkertaistaen varmistaakseen sen, että laji säilyy ja pysyy turvassa. Mutta se elementti tekee hevosesta sellaisen, että se lukee äärettömän
herkästi koko ajan sitä, mitä siinä vuorovaikutuksessa tapahtuu. Ja se vastaa siihen. Eli ehkä mä kerrotaan esimerkkinä. Et meillä oli aivan upea sellainen johtajuuskurssi, ja siellä oli sitten yritysmaailmassa niin kuin esimies- tai johtajaroolissa olevia ihmisiä, ja sitten yksi semmoinen mies meni hevosen kanssa, oli tarkoitus tehdä sellainen harjoitus, maasta käsin molemmat omilla jaloillaan seisoo, eli se ei ole niin kuin vaikka jotain ratsastusta tai ratsastusvaellusta tai tällaista, vaan me työskennellään niin kuin eri tavalla. Hän meni se hevosen luokse ja se hevonen tuli hevottaa ja sitten se hevonen oli siinä ja sitten se ikään kuin, ja oli se tilanne sellaisena staattisena, sitten se hevonen huokas, kääntyi ja lähti pois. Ja se tilanne eteni. No sitten tapahtui saman päivän aikana toinen samanlainen tilanne, että tämän miehen oli tarkoitus tehdä tiettyjä juttuja ja hän oli ajatus tehdä tiettyjä juttuja, mutta sitten siinä vuorovaikutuksessa ei tavallaan kuin tapahtunut mitään. No sitten me ei puhuttu siitä mitään. Mä kiinnitin huomiota, että ahaa, että tollaista, mutta sitä ei niin kuin nostettu sanallisesti mitenkään esille. No sitten päivä eteni ja sitten oli sellainen tehtävä, että ihmisen oli tarkoitus niin kuin, johtaa hevosta tavallaan vierestä ja säädellä vauhtia, että niin kuin välillä nopeasti, välillä hitaasti ja tavallaan no, leikkii sen energian kanssa siinä, kun sehän on valtavan kehollista, joka sitten pienenä nyanssina tarkoittaa, että kaikki meidän vuorovaikutus on kehollista. Sanat on vaan niin kuin minimaalinen osa sitä vuorovaikutusta ja kommunikaatiota. Suurin osa on kehollista ja energeettistä. Ja se hevonen lukee sitä. No siinä oli taas sama vaikeus, että ei se hevonen oikein niin kuin liikkunut mihinkään. No sitten tuli tauko. Ja tämä mies sitten yhtäkkiä niin kuin lamppu syttyi. Ja hän sanoi, että hän tajuaa nyt sellaisen jutun, että hän saa jatkuvasti työssä sellaista palautetta, että muut ihmiset ei niin kuin saa häneltä mitään. Että muut ihmiset ei niin kuin kuule, mitä hän haluaa. Että kun hän on koko ajan tosi innostunut, mutta minkä takia kukaan ei niin kuin näe sitä. Ja siinä hevosen kanssa tehtävässä vuorovaikutuksessa hän niin kuin oivalsi sen, että muut ei näe sitä, koska hän ei lähetä sitä. Hän ei tavallaan niin kuin anna sen tulla itsestään ulos maailmalle, jolloin muut ei tavallaan pysty ottaa sitä vastaan. No, se voi olla tämän tyyppistä. Totta kai se sit voi olla paljon muunkin tyyppistä, mutta tämä nyt on yksi esimerkki, minkälaista se voi olla. Ne hevoset tekee tavallaan koko ajan niin kuin näkyväksi asioita. Kauhean sellaisella niin kuin konkreettisella tavalla. Ja sitten myös tekee ne ratkaisut näkyväksi. Et ei pelkästään vaan sen ongelman, vaan sittenhän se oli upeaa katsoa, kun tämä mies uskalsi alkaa ilmentää sitä, ja sitten se hevonen vastasi saman tien siihen. Että okei, nyt kun sä alat leikkiä, leikitään. No joo. Alan saada käsiksi jo tätä ideaa, että mikä siinä on juttu. Kyllä. Joo. Hei, arvaa mitä. Mun tietokone sanoo, että lataus vähissä. Okei. Niin, meillä on vielä noin. Hae vaan laturi. Mulla on vielä pari kysymystä sulle, mutta mieluusti, että ne ei lopu kesken, niin hae vaan ihan rauhassa. Yes, hyvä. Ihan rauhassa. Jos mä mietin tuota, mä jatkan tässä jutustelua, niin ihan rauhassa sieltä vaan. Jos mä mietin sitä, että mitä niitä tuossa äskenkin kuultiin, mitä me voidaan ehkä ottaa siitä opiksi, just se, että miten me kommunikoidaan kaiken aikaa paljon syvemmillä tasolla kuin pelkällä äänellä. Nyt jos joku nyt sattuu vaikka tätäkin pätkää katsoa, niin jos katsot meidän tätä haastateltavaa, niin siellä koko ajan tapahtuu valtavasti sitä liikettä, koko ajan valtavasti kehossa innostuneisuutta ja koko ajan ilmehdintää ja yppimistä ja vähän sitä suuntaan menemistä. Mutta on tosi kiehtovaa, että miten selkeitä ne on, mutta jotenkin ollaan ehkä unohdettu sinne pointit siellä, että miten oikeasti se kommunikaatio on paljon paljon syvempää kuin pelkkiä sanoja. Ole takaisin. Täällä. Hyvä. Mulla on pari kysymystä sulla vielä. Mä ajattelin kysyä semmoisesta asiasta. Meillä oli itse asiassa eilen järjestettiin semmoinen ilta intuitiolla. Ja jostain syystä mä hoksasin, että hetkinen, teillähän on vähän samanlainen teema siellä menoillaan. Mitä se intuitio sulle on ja
miten me ehkä voitaisiin käyttää sitä ennen kaikkea työkaluna tässä asiassa? No se, mitä intuitio mulle on, niin se on tavallaan hyppy. Että se on sellaista tietoa, johon ei liity mitään mentaalista tarinaa eikä voimakkaita tunteita, vaan se on sellainen tiedon kokemus, joka ikään kuin tulee jostain muualta. Ja se, että mistä muualta se tulee, niin mä en varmaan osaa niin kuin siihen täysin vastata. Että on olemassa sellainen sanonta, että rukous on puhetta Jumalalle. Ja intuitio on Jumalan vastaus. Mutta että mitä sitten Jumalalla tässä tarkoitetaan, niin sehän voi olla niin kuin paljon eri asioita. No sitten toinen, mikä minua kiinnostaa intuitioon liittyen, on se, että kun meillä on vaistot. Ja vaistot on kehossa. Ja vaistot on jollain lailla kauhean puhtaita. Että ne on ja ne kertoo, jos on joku vaara tai mitä tahansa tapahtuu, niin ne niin kuin ohjaa sillä tasolla meitä. Mutta sitten ne vaistot on jollain lailla sen intuition niin kuin ydin tai sydän. Mutta sitten se vaatii sen, että siihen tulee tietoisuus mukaan ja sydänenergia mukaan. Ja silloin se tavallaan alkaa muuttua niin kuin intuitiiviseksi tiedoksi, että se ei ole tavallaan vaan vaistoa. Ja tämä sydänalue tuntuu olennaiselta, että sitten kun ajatellaan, että sydän näyttäisi siltä, että sydän on meidän kehossa se osa, joka kykenee vastaanottamaan niin kuin ei-lokaalista tietoa, tai tietoa, joka ei välttämättä paikannu niin kuin meidän aisteihin. Niin sitten jossain tasolla myös voi ajatella, että intuitio on niin kuin sydämen tietoa. Ikään kuin sitä osaa, että seuraa sun sydäntä. Mitä sun sydän sanoo. Ja ehkä tähän, niin kuin, vähän niin kuin, mikä tässä on jotenkin hauskasti nyt tullut uudelleen ja uudelleen, on se, että mun kokemus on se, että se intuition kielikin on ihmisillä erilainen. Että jollekin se on niin kuin tietty tunne, että ihokarvat nousee pystyyn, tai tietty tunne mahan pohjassa, tai tietty ikään kuin semmoinen niin kuin selkeä ajatus, johon ei liity mitään tarinaa. Mutta sekin näyttää olevan niin kuin aika moninainen, että mitä se ikään kuin kellekin on. Ja se vaatii sellaista niin kuin aika uteliasta sen asian tutkimista, että mitä se on mulle. Ja tavallaan kykyä oppii erottaa se intuition ääni vaikka pelosta tai intuition ääni niin kuin jostain sellaisesta tarinasta, mitä mieli tuottaa, vaikka niin kuin toiveajatteluna. Et intuition viestithän ei ole aina niin kuin ikään kuin sellaisia, mitä me välttämättä niin kuin äkkiseltä edes niin kohtaan kuulla, vaan se voi olla joku niin kuin ihan toisenlainen ohjaus. Joo. Ehkä nämä nyt tulee ensimmäisenä mieleen. Aika hyvä. Aivan loistavasti. Mä en ajatellut, että itse asiassa kysyisin, koska mä oon kysynyt yhdeltä vieraalta, itse asiassa varmaan kahdeltakin vieraalta tämän, mutta mä kysyn tämän, koska jostain syystä mulla tuli vähän semmoinen fiilis nyt tässä, että sulla saattaisi olla aika hyvä näkemys siihen, että sä kuitenkin pyrit ymmärtämään ihmistä. Mä uskon, että sulla on myös ymmärrys siihen, miten ihmiset kommunikoivat. Meidän varmasti tiettyvän kommunikaatio tapahtuu aina naisen ja miehen välillä, ja siis parisuhde tai mikä tahansa läheinen yhteys, niin sitä varmasti meillä olisi hyvä lähteä rakentamaan. Mulla on niin tässä miehenä tietoa se, että mikä on sun ajatukset siihen, että miten, mikä on sun vinkki tavallaan miehille, että miten me voidaan lähteä hyventämään ehkä sitä kommunikaatiota ja yleisikin suhdetta siihen läheiseen ihmiseen, ennen kaikkea naisille. Eli mieheltä naisille, naiselta miehille, mitkä on sun mieltä vinkit, että mitä me miehet voisivat oppia tästä kaikesta? No nyt minä en tiedä, pystynkö mä vastaamaan noin, että mieheltä naiselle, kun
kun minua kiehtoo niin paljon se ajatus, että se on niin kuin maskuliini ja feminiini energialeikkiä. Ja siihen liittyy jotenkin se, että toisaalta me niin kuin tunnistetaan molemmat laadut itsessämme. Mutta sitten useinhan se, ei se ole aina niin, mutta usein se on tietenkin niin, että mies sitten niin kuin ilmentää sitä maskuliinista laatua enemmän ja nainen feminiinistä enemmän. Jos mä ajattelen ihan konkreettisesti vaikka niin kuin omaa parisuhdetta, niin mä luulen, että meitä on auttanut tosi paljon niin kuin sen oivaltaminen, sen maskuliini-feminiinisen eron oivaltaminen ja sille nauraminen ja siitä niin kuin nauttiminen. Ja sitten toisaalta myös niin kuin sen tunnistaminen, että me voidaan, tai me tehdään varmasti kaikki sitä, mutta että loppuviimeksi se toinen ei niin kuin tavallaan, että jos mä ajattelen itteni naisena, niin mun on niin kuin itsellä kannateltava itse itseni. Että mä en voi, niin kuin, on se mies tekee sen mun puolesta. Tai sitten toisaalta mies ei voi olettaa, että nainen tuntee tunteet hänen puolestaan. Vaan että niin kuin se on sellaista niin kuin tasapainoa molemmin päin ja leikkimistä niin kuin tavallaan siinä yhdessä. Ja ihan, sit, ihan täysin arkinen sitten taas semmoinen, aika ehkä niinku triviaalikin, mutta maailmoja mullistava on ollut meillä se, että me ollaan niinku tietoisesti harjoitellaan sitä, että kun jompikumpi, yleensä minä alan keskustelemaan, että suhteessa on huonosti, niin sitten Et sä tavallaan tietoisesti huomaat, että okei, nyt mä menin tähän, että no mikä on kaipuu tämän mun puheen valituksen takana, mitä mä kaipaan, mikä on kaipuu tämän takana. Ja sitten ikään kuin sen miehen kyky tavallaan kuulla se kaipuu siitä mun valituksesta. Ja tavallaan mun vastuu muuntaa sitä valitusta sellaiseksi puheeksi, että se on enemmän ikään kuin se ratkaisun ja sen hyvän hakemista, kuin sen niin kuin sen siihen niin kuin papatukseen ja siihen ongelmapuheeseen juuttumista. Ja sen mä näen, että se on ainakin niin kuin mun tämmöisenä suurena yleistyksenä, niin se mitä me naiset tehdään helpommin. Että me niin kuin jauhetaan ja analysoidaan niitä ongelmia loputtomiin, kun sen sijaan voisi ottaa vaan äijää käistä kiinni ja vie sen makuuhuoneeseen ja ottaa vaatteet pois ja alkaa nautiskelemaan. Ehkä paras vastaus yhteenkään kysymykseen, mitä on näiden jaksojen aikana kysynyt. Kiitos. Mihin tästä sitten? Mulla on yksi kysymys, että mä kysyn jopa ikiseltä vieraalta ja mä todellakin haluaisin kysyä sulta. Nyt tämä rakkaus tässä. Sekin on semmoinen, niin kuin ollaan tämänkin lähetyksen aikana puhuttu, että meillä on niin aina se oma kokemus asiasta ja erilaisia näkemyksiä, vaikkakin voi olla tosi yksinkertainen asia, mutta rakkaus itse on niin laaja ymmärrys ja käsite, että siitä varmasti saadaan monenlaista näkemyksiä. Miten sulle on rakkaus ja miten sä määrittelet just tänä päivänä, niin kuin puhuttu, että kunnossa voi olla jotain toista, niin mitä tässä hetkessä on sulla rakkaus? Tällä hetkellä mä sanoisin, että mulle rakkaus on sallimista. Et se on niinku tietoista sallia kaikille. Ja totta kai on niin, että kun me vaikka tällä hetkellä on rakkaus niinku sua kohtaan, kun mä kuulen ja tunnen sen, että sä kuulet mua ja me ollaan tässä, me jaetaan jotakin. Niin oikein tuntee sen, miten kehossa tulee niin kuin niin kuin hormonit ja suu niin hyvältä. Ja se on niin kuin se kehollinen tavallaan rakkauden kokemus. Se on yksi laatu sitä. Mutta sitten on se joku rakkaus, joka on, niin kuin, se on niin kuin liekki syvällä. Että jos ajattelee, että aiemmin oli mulla semmoinen tilanne, että mulla oli niin kuin syvällä
Vähän niin kuin olisi meri, jossa olisi ollut aina myrsky siellä keskellä ja aina paha olo siellä syvällä. Ja sitten välillä se pinta näytti tasaiselta. Ja varsinkin silloin, kun mä esitin sitä joogaopettajaa, niin mä niin kuin näyttelin, että se pinta olisi ollut kovinkin tasainen. Niin se on kääntynyt päin, että on olemassa tyyni sisällä enemmän. Ja sitten se pinta voi sitten olla tosi monenkinlainen. Mutta tavallaan se syvällä on joku kohta, mikä on niin kuin selkeä, enemmän selkeä. Ja se on sitten taas mulle se rakkaus, niin kuin, joka on aina siinä läsnä. Joku kohta mussa, joka tietää, että kaikki on tosi ok. Kaikki on just niin kuin kaiken kuuluu olla. Se on aika hyvä. Hyvä päätös sanoa kaikille, eli jäädä pureskelemaan, koska äärimmäisen hyvä vastaus myös siihen. Pakko sanoa, nyt kun tässä lopetellaan, tai otetaan ensin, mistä ihmiset löytää? Mistä on teidän nettisivut ja muut osoitteet? Meidän nettisivut on www.soul.fi. Sieltä löytyy kaikki. Eli soulteam.fi. Yes. Hyvä. Ehdottomasti sinne kurkkaile, että mitä kaikkea on tarjolla. Mutta monenlaisia ihmisiä on ollut mulla tässä. Joka ikinä on ollut mulla itselle inspiroiva ihminen, mutta sä oot ensimmäinen, joka sai nyt jotain täällä, meni tosi syvälle, koska välillä tuli niin vahvaa tunnemyllerrystä, että ihmettelen oikeastaan, että mitäs kaikkea tässä tapahtui. Ja hoksaan myös, että tää oli varmaan ainut, mutta haastattelu, jos se kysyin vähiten, että tää oli tämmönen sulava, fiilistelyenergiaa, johon ainakin itse hyvin vahvasti samaa. En voi muuta sanoa kuin, että olemme onnekkaita, että meillä on sinun kaltaisia ihmisiä tässä maailmassa, koska ainakin meikäläisille se tuntuu tosi hyvältä ja inspiroivalta, ehkä siihen omallaan, että hei, entistä enemmän vaan sitä, mitä me ollaan, niin mennään aika hyvään suuntaan. Kiitos sulle, aivan uskomatonta, en voi muuta sanoa. Kiitos Teemu. Jatketaan ja tästä. Mahtavaa, että sä teet tätä. Niin mahtavaa, että sä teet tällaista. Kiitos sinulle. Nähdään pian. Nähdään. Moi. Moikka.